No niin, mulla on tässä nyt laitettu AutoCAD 2020 päälle ja mä oon tehnyt tähän uuden piirustuksen käyttäen ACAD ISO DVT-templateä. Eli ACAD ISO on tämmöinen ISO standardiin pohjautuva ja AutoCADin asennuksen mukana tuleva vakio template. No katsotaan nyt vielä, että jos miten mä tämän kuvan tein, niin tuosta otin ACAD ISO tästä valikosta ja näinpä se kuva siihen saatiin tehtyä. Toi ACAD ISO template tosiaan, niin siinä on sitten jotkut tämmöiset perusasetukset. Ja nyt tässä videossa voitaisiin katsella vähän, että mikä on mittatyyli ja miten sitä käytetään. Tässä on vähän tämmöistä annotation mitoitukseenkin liittyvää, mutta yleensä mä menen mieluummin tänne annotate-valikkoon, koska tässä on huomattavasti laajempi valikko sitten näille teksti- ja mitoitusasioille muun muassa ja taulukoille ja sen sellaiselle. Tuossa näkyy, että mulla on tämmöinen ISO 25-niminen mittatyyli tullut tähän nyt sitten oletuksena päälle. Ja nyt jos mä teen mittajanoja, kuten tuosta linear, niin tämä ulkoasu, mikä tähän määräytyy, niin se tulee tästä ISO 25 mittatyylistä. Ja täällä on sitten myöskin tämmöinen standard-niminen mittatyyli. Nyt en osaa sanoa, onko tässä mitään silmin nähtävää eroa. No on selvästikin eroa, se tekee ihan eri kokoiset nämä merkinnät, standard-mittatyyli. Ja oliko siellä sitten vielä annotative mittatyyli kolmantena, ja nyt se kysyy tämmöistä annotation scaleä, ja tämä vaikuttaa nyt sitten siihen, että minkä kokoisia tuon mittajanan osista tulee. Jos mä laitan vaikka 1:10 siihen ja OK, niin tulikin näin isoja näistä numeroista ja nuolenpäistä. Ja sitten jos mä vaihdan tänne vaikka 1:5 ja teen uudestaan, niin tulikin puolet pienempiä tekstejä ja nuolenpäitä. Eli tämmöinen annotative tyyli, siinä edessä on aina tuommoinen suhdetikun päädyn merkki, niin se on riippuvainen sitten tämmöisestä annotative scale-säädöstä. No katsotaan se tarkemmin kohta tuossa. Mutta noin, nyt mä laitan vaikka ton vielä ton ISO 25 tyylin tuohon päälle. Ja nyt tämä mittajana, niin tämä koostuu tämmöisistä osista, joita voidaan säätää. Ja ensinnäkin täällä on tämmöiset mittapisteet. Näitä kutsutaan origineiksi. Tossa ja tossa on mittapisteet. Ja ne on ne pisteet, joiden perusteella se mittatulos ja mitan piirto sitten tapahtuu. Eli jos näitä pisteitä siirretään, niin myös se mittaluku päivittyy. Ja sitten täällä on tämmöinen dimension lineiksi kutsuttu pääasiallinen mittaviiva, niin se menee tässä. Ja sitten dimension teksti on tossa. Sitten on tämmöiset niin sanotut extension lineit täällä molemmissa päissä, eli extension lineit tarkoittaa tästä mittapisteestä lähtevää viivaa, joka sitten tulee niin tänne mittalinjan tuntumaan. Niin täällä on yksi ja kaksi extension lineit sitten olemassa molemmissa päissä. Sitten on tämmöiset arrowheads, nuolenpäät, merkinnät täällä päissä, niin vielä vähän tätä terminologiaa, jos katsellaan. Ja nyt niin tämä mittatyyli, se on täysin säädettävissä, tai no ei nyt ihan täysin, mutta siellä on niin kuin erittäin laaja säätövara, sieltä pystyy rakentelemaan melkeinpä mieleisensä, kun sitten tutkii vaan mitä kaikkea sieltä löytyy. Ihan kaikkea sieltä ei löydy, ja esimerkiksi en ole löytänyt järkevää keinoa tehdä semmoinen leikkauspiirustuksen korkeusasema
merkintä, niin siihen en ole ihan löytänyt ratkaisua, mutta esimerkiksi nämä suorat mittalinjat, niin nämä onnistuu hyvin. Se, miten sitä leikkauspiirustuksen korkeusasemaa voisi lähteä hakemaan, niin täällä on tämmöinen ordinate, joka kertoo, että missä koordinaatissa joku klikattu piste on, ja tästä voisi niin kuin yrittää tehdä, mutta nyt kun tässä saisi olla semmoinen nuolenpää ja plussa tuossa edessä, ja ne on vähän niin kuin vaikeita saada, tai tietysti miinus, plus tai miinus tuossa edessä sitten. Se miinuksen se kyllä laittaa siihen muistaakseni, kun mennään orikon alapuolelle, että zoomataan vähän kauemmas ja laitetaan vaikka tänne, niin se ei muuten laita edes vissiin sitä miinustakaan. Joo, se ei edes sitä miinusta pistä siihen eteen, niin tämä on niin kuin huono homma tässä sitten, ja se on yksi ongelma, mitä ei ihan ole keksinyt, miten sen ratkaisisi. Se on helppo kyllä muuttaa metreiksi, vaikka muuten käyttäisi millejä, mutta joo, semmoiseen ei ole löytynyt. Jos joku keksii siihen ratkaisun, niin olisikin hieno homma. Mutta nämä suorat mittajanat, näitähän me nyt eniten käytetään. Katsotaan nyt, miten tähän mittatyyliin päästään käsiksi. Tuossa on tämmöinen pieni nuoli, tai sitten tämmöinen dimstyle-käsky voidaan kirjoittaa. Ja silloin me päästään säätelemään tämmöistä mittatyylimanageria. Täällä näkyy, mitä mittatyylejä on olemassa. Ja sitten täällä voi olla semmoisia niin kuin poikkeuksia siitä mittatyylistä jollekin tietylle mittalajille. Nyt tämä ISO 25, niin siitä ei ole mitään poikkeuksia. Eli kaikki säädöt, mitä tähän on tehty, niin ne vaikuttaa niin kulmamittoihin, suoriin mittoihin, ordinaattamittoihin, sädemittoihin, halkaisijamittoihin. Kaikissa on samat säädöt. Ja nyt kun sitten tarkastellaan tätä esikatselukuvaa, niin tässä näkyykin mukavasti esimerkki sädemitasta, kulmamitasta ja sitten näistä suorista mittajanoista. Ja tuolla modifailla me päästään sitten tutustumaan, mitä säätöjä tässä kyseisessä mittatyylissä on. Ja täältä löytyykin sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sivua säädettävää, että täällä on aika paljon mihinkä pystyy säätöjä ulottamaan. Ensimmäisenä tässä on dimension lines, eli kuten oli puhetta, niin dimension lines tarkoitti niin kuin pääasiallista mittaviivaa. Ja sen säädöt löytyy nyt sitten tästä. Siellä on väri. Siellä käytetään nyt by block väriä, eli tämä ohjelma suhtautuu tuohon mittajanaan vähän niin kuin se olisi blokki. Ja jos jossakin osassa on by block väri, niin sitten sen mittajanan itsessään, sen objektin väri siirtyy tähän mittalinjaan niin kuin siellä mittajanan sisällä. Jos mä laittaisin tähän vaikka by layer, niin silloin määrittelevä olisikin se layeri, eli mille layerille tämä laitetaan tämä mittajana, niin sen mukaan menisi väri. Ja silloin vaikka mä vaihtasin sen mittaobjektin värin joksikin kiinteästi joksikin muuksi, niin se sinnikkäästi seuraisi tämän layerin väriä tämä mittalinja. Mutta ehkä toi pi-blokki on ihan hyvä säätö, en mä näihin nyt halua muutoksia. Eli annan sen mennä sen objektin periytyä tämän tiedon siitä objektin asetuksesta, niin sinne objektin sisälle. Sitten tämmöinen tässä on kuin extend beyond ticks, niin tämä tarkoittaa sitä, että jos mä käytän näiden nuolien sijaan kauttaviivoja täällä päässä, niin kuin Suomessa on tapana, niin tämä extend beyond ticks on se, että jatketaan tätä mittajanaa vielä vähän yli näistä nuolenpäistä. No nyt tämä on aika vaikea demonstroida, jos mä ensin käyt täältä Symbols and Arrows. Täältä löytyy niin kuin nämä päätemerkit justiin, eli arrowheads, ne on näitä nuolenpäitä. Ja pistetään tänne nyt vaikka sitten tämmöiset kuin oblique. Niin oblique on tuommoinen niin kuin, vähän niin kuin Suomessa käytetään tuommoinen kauttaviiva tuolla päässä. Ja
Sitten kun mä menen takaisin tänne Linesiin, niin nyt tämä Extend Beyond Ticks onkin, ei ole enää harmaa, vaan se on mahdollinen. Jos mä laitan tuohon vaikka, että vitonen, ja klikkaan välillä johonkin muualle, niin se nyt menee 5 milliä sitten yli tuosta päätemerkistä. Pistetään vähän pienempi kakkonen siihen. No niin, nyt se menee 2 milliä tuolta yli. Tosiaan mä ajattelen heti, että nämä on millimetrejä nämä yksiköt sitten, kun tulostetaan, niin siinä paperilla. Ehkä 1,5 voisi riittää. Nyt se menee 1,5 milliä yli. Seuraavaksi tässä on tämmöinen baseline spacing, niin tämä tarkoittaa sitä, että jos mä käytän tämmöistä baseline mitoitusta, niin miten kauas nämä mittajanat tulee toisistaan. No, kokeillaan siitä. Esimerkki, mä laitan OK ja Close. Baseline tarkoitti tosiaan semmoista, että täältä otetaan baseline ja sitten näytetään vaikka, että tosta lähdetään liikenteeseen ja sitten tänne, kun mä annan näitä pisteitä, niin tämmönen on baseline-mitoitus, eli yhdestä linjasta lähti monta mittaa, ja kuinka kauas toisistaan nämä hyppää, niin se on se baseline spacing. Ja nyt ne tuli vähän lähelle toisiaan, niin se oli ehkä, olisikin syytä vähän kasvattaa sitä lukua sitten, jos haluaa ton tyyppistä mitoitusta tehdä. Mennään takaisin tänne, mistä tultiin, eli toi nuoli ja modify. Eli tämä numero on se, että jos käytetään baseline-mitoitusta, niin millä askelluksella ne mittajanat tulee irti toisistaan. Sitten on tämmöinen kuin Suppress Dimline 1, Dimline 2, niin nämä poistaa tuon tekstin jommalta kummalta puolelta sitten nähtävästi tätä mittajanaa. En ole koskaan keksinyt näille mitään ihan järkevää käyttöä toistaiseksi. Sitten on nämä extension linesit, eli ne oli nämä tämmöiset viivat, jotka tulee täältä orikosta tai mittapisteestä ja tulee ulospäin tänne, niin nämä on täällä. Ja ensinnäkin tämä suppressi ottaa pois niitä, eli voidaan esikatselusta huomata, että extension line 1, kun häviää, niin toinen mitta linjan pääteviivoista katosi ja extension line 2, niin toinen. Eli tällä me voidaan halutessa hävittää ne kokonaan näkyvistä. Ja sitten tuo väri on taas pyblocki. Viivatyyppiä voidaan muuttaa, mutta sekin on näissä pyblocki, eli samalla viivatyypillä tulee sitten koko se mittajana objekti. Jos mä haluaisin, että se olisi vaikka jotain muuta viivatyyppiä, niin tänne voisi sitten säätää. Sitten tuossa on tuommoinen Extend Beyond Dim Lines, niin se tarkoittaa sitä, että tämä extension linekin voi tulla yli tuosta mittaviivasta. Jos mä taas siihen laitan vaikka vitosen ja klikkaan jonnekin muualle, niin nähdään nyt, se tuli 5 milliä yli tuosta mittalinjasta. Mutta laitetaan vaikka 1,5, niin ettei se tule ihan noin paljon yli. Ja tosiaan toi esikatselu päivittyy vasta, kun mä klikkaan johonkin toiseen kenttään, niin sitten se päivittää sen. Ja sitten on tuommoinen kuin Offset from Origin, eli tuossa on pieni rako siinä mittapisteessä ja mistä tuo apuviiva lähtee, niin minkä kokoinen se rako on. Jos mä laitan siihen vaikka vähän isomman luvun, vaikka 2, ja klikkaan taas jonnein muualle, niin nyt tuossa on 2 milliä rako tuosta pisteestä tuohon, mistä tuo apuviiva sitten lähtee. Ja sitten tuossa on kiinteän pituiset extension lineit, jos sen haluaa laittaa päälle, niin tänne saa jonkun kiinteän pituuden laitettua, että se on vaikka aina 10 mm. Ja kappas toi esikatselu nyt kyllä ei niin kuin näytä sitä mitenkään järkevästi. Nyt tämä esikatselu ei tässä pysy perässä, mutta kokeillaan, pistetään siihen 15 ja OK. Ja nyt kun mä teen sitten mittajanan vaikka
tuolla lineaarilla, niin nyt se niin kuin pitää kiinteän pituusena ton extension linein, eli se on aina se 10 millimetriä sitten pituudeltaan. Tuossa se nyt nähtiin se vaikutus sitten. Mennään takaisin tänne. Joo. Sitten täällä on symbols and arrows. Ja tosiaan voidaan mitan päähän laittaa nuolta. Tummaa nuolta tai valkoista nuolta tai erilaisia symboleita, mitä täältä nyt löytyykään. Ja nyt jos näistä sitten ei löydy semmoista symbolia, mitä haluaa, niin voi myös laittaa tämmöisen user arrow, jolloin me saadaan itse oma blokki pistää sinne mitan päähän. Ja nyt siinä RAK 7 mittatyylissä, niin siinä itse asiassa oli nyt käytetty sitten tämmöistä omaa blokkia. En tiedä, onko se niin kuin tässä uusimmassa versiossa enää järkevää käyttää blokkia. Syy, miksi sinne oli semmoinen laitettu, niin syy oli se, että täällä edellisellä sivulla ei ollut vielä tätä näin mahdollisuutta, tai täällä Lines-sivulla ei ollut tätä fixed length-mahdollisuutta olemassa vielä silloin, kun se mittatyyli on tehty. Ehkä nykyään mä laittaisin mieluummin tähän jonkun fixed lengthin, kun mä en tykkää siitä, että se extension line aina tulee sinne ihan sinne lähelle sitä mittapistettä. Minusta se sotkee liian usein kuvaa, niin sen takia olin halunnut, että siellä oli sitten blokki vain siellä mitan päässä, ja sitä päästiin sitten muokkaamaan. Eli nuolen päät saa täältä säädettyä. Sitten tuolle leader-nuolelle, niin sille on erillinen säätö, että siinä voi olla erilainen nuolenpää kuin muissa. Sitten on nuolenpään koko, ja nyt jos ajatellaan, että tämä on niin kuin milleissä, niin silloin meidän on syytä myös katsoa semmoinen kuin täällä text-sivulla, ei fit-sivulla on tämmöinen overall scale. Tämä on semmoinen kerroin, mikä myös vaikuttaa, eli jos mä laitan vaikka tähän, että nuolenpään koko on vaikka 3, ja sitten lisäksi täällä fit-sivulla overall scale on vaikka 10, niin nyt se tulee 10 × 3 kokosena se merkintä. Laitetaan OK ja Close, niin nyt tämä merkintä pitäisi oikeasti olla varmaan 30 kokoinen. Mitataan se tosta. No, en mä tällä mittaa. Mä kirjoitan DI. Mä otan tämän vanhan mittatyökalun. Toi uusi ei anna vapaasti klikkailla. Niin toi on 30 nyt niin kuin näin päin mitattuna. Tai sitten 30 näin päin mitattuna, niin toi merkinnän koko. Jos mä mittaan sen vinoon, niin se toki on sitten pitempi vielä. Eli X:n ja Y:n suunnassa se on se koko 30. Ja nythän tässä kaiketi on sellainen ajatus ollut taustalla, että kun mä laitan, mennään tänne vielä takaisin, kun mä laitan täällä Fit-sivulla overall scalein mittakaavan käänteisluvun, esimerkiksi 1:10 kuvassa mä laittaisin tähän 10, niin silloin mä voisin suoraan näihin mittoihin laittaa tulosteessa vaikuttavia millimetrejä. Eli kun jos mä haluan, että tämä on 3 milliä kokoinen tulosteessa, niin mä laitan tänne sen 3, ja täällä overall scaleillä 10 mä kompensoin sen, että se tulostusmittakaava tekee 10 osaan nämä mitat sitten loppupeleissä, niin tällä voi niin kompensoida sitten sen mittakaavan. Ja nyt sitten tietenkin on yksi tapa kompensoida mittakaava on se, että pistetäänkin tämä annotatiivruksi päälle, niin silloin se ottaakin tästä kohtaa sen mittakaavakompensaation. Ja niin kuin äsken todettiin, niin sitten eri mittakaavoilla tuli eri kokoisia tekstejä ja nuolenpäitä ja muuta. Ja mä itse tykkään kyllä huomattavan paljon käyttää tätä annotatiiv, niin silloin se sama mittatyyli toimii eri mittakaavoissa, kun vaan huomaa tämän
kompensointimittakaavan tuosta, tai annotative scalein pistää aina sitten oikeaan asentoon ennen kuin piirtelee niitä mittajanoja. Tosiaan siellä on nuolenpäät. Sitten nämä center marks on niin kuin ympyrän keskipisteen merkkejä, minkä kokoisia. Sitten on dimension break. Mikäs tämä olikaan? Nyt mä en kyllä yhtään muista, mikä tämä dimension break on. Mä en ole sitä tainnut kauheasti tarvia, kun ei tule mieleen. Sitten kaaren pituuden symboli, eli kun on mahdollisuus mitata kaaria, tässä esikatselussa ei näy, niin minkälainen sitten sinne tulee se symboli, sinne tulee muistaakseni semmoisen kaaren merkki. Ja sitten on tuo säteen tämmöinen, mikähän toi Yog Dimension nyt sitten on suomennettuna, eli sädemitta, missä se on se säteen merkki sillä tavalla niin kuin lyhennetty, niin siihen liittyvä kulma tuossa. Suomessa tätä ei taideta käyttää ollenkaan. Ja korkeus. Joo, näitä Yog tämmöisiä, niin en ole törmännyt Suomessa käytettäväksi, niin en ole näihin tutustunut ollenkaan. Pistetään välillä OK ja katsotaan, mitä tämä Yog Dimension tarkoittaa ja kaaren pituus muutenkin. Jos mulla on tuossa piirretty kaari, sitten mä etin täältä tämmöisen kuin arc length, niin nyt tulee tämä kaaren mittaaminen, niin siihen tulee sitten eteen tällainen symboli, niin tämä oli se symboli, mitä siinä kysyttiin. Sitten oli se ihme Yogd, niin se tekee niin kuin tämmöisen sädemitan, mikä ei ole todellisen pituinen, vaan se on niin kuin typistetty, että se ei mene tuonne orikoon saakka. Eli jossakin laaja säteisissä kaarissa voisin kuvitella, että tuommoiselle ehkä sitten olisi käyttöä. Nyt muuten huomataan semmoinen pulma, että tännekin tuli tämä kauttaviiva ja toi nyt on jokseenkin pöhkön näköistä, että mulla on sädemerkinnässä toi kauttaviiva, kun tässä on totuttu näkemään se nuoli. Ja miten tämmöinen ongelma sitten korjataan, niin siihen löytyy semmoinen konsti, että me mennään takaisin muuttaan tätä ensin tätä perussäätöä, että se olisi nuoli, jolloin sädemitta, halkaisijamitta ja kulmamitta näissä saa ollakin nuoli, ja pelkästään tehdään poikkeava säätö tälle suoralle mitalle. Ja se tapahtuu silleen, että hyväksytään tämä ja valitaan tämä, sitten pistetäänkin tänne tämmöinen hetkinen, laitetaan toi new päälle. Ja new style name, tonne pistetään linear dimension, niin toi new style name menikin harmaaksi. Eli tämä tarkoittaa sitä, että me tehdään erillismittatyyli nyt linear dimensionille, mutta silti se menee tämän saman mittatyylin määrittelyn alaisuudessa. Ja tämä on tavallaan nyt sitten, mitkä asiat poikkeaa tästä perusmittatyylistä silloin, kun kyseessä on linear dimension, eli suora mitta, niin continue. Annetaan muuten olla kaikki samana, mutta nyt mennään muuttaa sinne suoralle. Nyt tämä näyttääkin pelkkiä suoria mittoja. Suoralle mitalle käydään muuttaa tuo oblique ja OK ja close. Niin kokeillaan nytten, niin jos mä teen mitä tahansa muita mittoja, niin niihin tulee nuolet, mutta kun mä teen suoraa mittaa, niin siihen tulee tommoset. Jos mä teen kulmamitan, niin sitten sinne tuleekin nuolet. Tai jos mä teen ympyrään vaikka säde tai halkasia, niin sinnekin tulee nuolet, ja tämä varmaan on ihan mukava näin.
että vaan suorassa mitassa sitten olisi toi tuommoinen merkintätapa. No, siihen pääsee vaikuttaa, eli periaatteessa me voidaan tehdä vaikka mittatyyli, missä jokaiselle tämmöiselle niin kuin erityyppiselle mitalle on yksilöidyt asetukset, niin tätä äskeistä menetelmää käyttäen. Joo. Mitäs täältä sitten vielä löytyy täältä mittatyylistä, niin käydään vielä kurkkimassa ja modify. Täältä löytyy teksti, eli täällä on ihan tekstityyli, mitä käytetään. Se pitää olla ensin tässä tekstityylityökalussa luotu. Siellä tekstityylityökalussahan määritellään fontit ja sun muut asiat sitten. Ja tästä ei niinku suoraan pääse fonttia tosiaan säätämään, koska ensin meidän pitäisi täällä tekstityylityökalussa, mihin muuten tuosta päästiin hyppäämään, niin täällä pystyy tekemään uuden tyylin, vaikka mitta teksti. Ja vasta sitten tähän tyyliin pääsee säätämään, että siinä käytetään nyt sitten vaikka sitten tuota noin, niin otetaan vaikka iso fontti, tämmönen perus iso fontti siihen, ja se kurrenttia ei tarvitse käyttää, pistetään vaan, että apply ja close. Ja nyt mä pystyn tänne pistämään sen mittatekstin, niin nyt se tekee sitten tällä isolla, mutta ei tee näihin suoriin mittalinjoihin, koska siinä oli nyt erillinen mittatyyli tehty. Eli jos mä haluan, että se tulee myös sinne, niin mun täytyy vielä käydä. Jaa, nyt se kuitenkin päivitty. Ei tarvikaan käydä täältä erikseen säätämässä. On se sinnekin muuttunut. Mutta mulla olisi mahdollista tähän tehdä poikkeava tekstityyli tähän, jos haluaisin, mutta kyllä se muuttuu molemmissa yhtä aikaa. Ja näinpä sitten saatiin tuommoista isoa tyylistä mittatekstiä sinne laitettua. Vielä mennään tänne samaan paikkaan, modify. Tekstin sijoittuminen on sitten semmoinen mielenkiintoinen juttu. Tuossa on tekstikorkeus milleissä, 2,5 millistä tekstiä. Sitten jos me käytetään murtolukuja, niin millä skaalauskertoimella niitä laitettaisiin. Amerikassahan käytetään näitä murtolukuja, tämä on puolikasta ja muuta. Paljon käytössä Suomessa, kun käytetään desimaalilukuja, niin toi yleensä on harmaana. Halutaanko kehys laittaa tuonne luvun ympärille vai ei? Eli jos haluaisi tehdä vaikka erillisen mittatyyli, missä on tuommoinen laatikko siinä ympärillä, jos haluaa vaikka korostaa jotain muuttuneita mittoja tai muuta semmoista, niin tuossa ehkä voisi silloin olla käyttöä. Sitten miten se teksti sijoittuu. Ja vertical above tarkoittaa, että pystysuunnassa pistetään se tuonne yläpuolelle. Täällä on sitten outside, below, erilaisia tekstin paikkoja. Nyt taas esikatselu ei kyllä näytä tätä kunnolla. Centered. Sitten horizontal. Textline 1. Textline 2. Tässä ei kyllä nyt kunnolla, niin kuin, kunnolla näyttämä. Ja varsinkin tietysti nyt, kun se ei näytä tuohon suoraan mittaan tätä nyt ollenkaan. Niin sen takiakin tämä vähän nyt sitten esikatselu mättää tässä, mutta mennään vaikka sittenkin tonne ja lineaari ja modify, niin nähdään tuota esikatselua samalla, eli center, niin se on keskellä tuota mittalinjaa, above, niin se on yläpuolella, outside on vissiin, mitenkäs lienee, ihan samalta kyllä näyttää, sitten on yes, mitähän sekin tarkoittaa, sitten on below alapuolella, niin täältä näitä nyt sitten löytyy. Niin toi outside on se, että se tulee aina niin kuin ulkopuolelle, että jos täällä alhaalla olisi mittajana, niin se silloin tulisi alapuolelle, ja kun tässä ylhäällä on mittajana, niin silloin se tulisi yläpuolelle, ja
Tämä outside varmaan onkin ihan järkevä. Kokeillaan sitä säätöä ja nyt jos mulla on tässä vaikka joku mitoitettava asia ja mä laitan sinne näitä mittajanoja, niin tämä outside tulee siis niin kuin nyt alapuolelle, kun se mitta tuli tämän kappaleen alapuolelle. Ja Suomessa tällä tavalla kyllä on ollut tapana merkata. Mutta niin tämä nyt tuli oikeastaan. Joo, nyt mä en muista, onko tämä ollut kuitenkin nyt sitten yleensä Suomessa just tuolla toisella puolella. Pitäisi oikein se RT-kortti kaivaa esille, että kuinka tämä nyt menikään, kun mä oon aina käyttänyt valmista mittatyyliä, niin en mä edes muista näitä määrityksiä ulkoa, että kuinka nämä menee. Mutta tuota, käydään katsomassa, mitä nämä vaihtoehdot oli. Eli nyt jos mä otan tuosta ton modify ja pistetäänkin tohon vaikka toi yes, niin mikä se olikaan. Se yes tekee just näin, että niin pystysuuntaisessa se tulee kuitenkin aina niin kuin vasemmalle. Mutta noin tossa toikin tuli nyt kyllä yläpuolelle. Että, Joo, en muista kyllä nyt ulkoa, mikä toi Jessikään on, mutta tosiaan siellä on säädöt sille, että miten toi teksti kuuluu sijoittua suhteessa tuohon mittalinjaan. Niin ne löytyy tästä. Ehkä toi outside voi olla ihan hyvä siinä. Sitten toi horisontaal tosiaan, niin siellä oli mahdollista laittaa muuallekin kuin keskelle toi mittalinja, mutta ehkä se on aina tuossa keskellä Suomessa kyllä normaalisti. Sitten tämä view direction left to right, niin tällä on sitten vaikutusta näihin, että miten päin toi teksti siihen tupsahtelee. Offset from dim line on paljonko tulee tyhjää tuosta mittajanasta tuohon tekstin alareunaan. Jos mä haluan, siinä on millin rako, niin ykkönen tuohon ja sitten tosiaan niin tuossa on yhden millin väli. Sitten tuosta saisi, että teksti tulee aina suoraan, jos haluaisi näin, mutta tämä on ehkä kivempi, että se on käännetty tuohon kulmaan, missä toi mittajanakin menee. Täällä on vielä tämmöinen iso standardi. Nyt en ihan tarkkaan muista, miten se eroaa tästä. Joo. No, kokeilemallahan näitä joutuu sitten loppupeleissä katsomaan. Sitten täällä on tämmöinen fit. Tässä justiin oli tämä annotative tai overall scale, niin tämä on tärkeä. Sitten tässä on tämmöisiä, että jos teksti ei oikein sovi johonkin lyhyen mittajanaan, niin mitä silloin tapahtuu. Ja täällä on niin kuin erilaisia vaihtoehtoja, että mitä sitten tehdään, jos se menee niin kuin ahtaaksi, niin mikä väistää mitäkin, niin sen tyyppisiä säätöjä saa tästä. Ja tekstin sijoittelu on siihen liittyviä sitten. Jos teksti ei ole oletuspaikassaan, niin missä se sitten on. Ja näitäkin kokeilemalla voi sitten testata ja nimenomaan kokeilee semmoisia ahtaita lyhkäisiä mittajanoja, että mitä niissä sitten tapahtuu, niin ne on niin kuin merkittäviä, kun näitä säätöjä hakee. Sitten on näitä unitseja, eli yksikkösäätöjä, niin täällä voi määritellä, että käytetäänkö desimaalilukuja vai jotain murtolukuja, niin kuin tuuma jalkamitoitustyyppisiä. Suomessa se on aina toi desimaal varmaan melkein 100-prosenttisella varmuudella ja harvoin muuta käytetään. Sitten on, että montako desimaalipaikkaa sinne varataan sinne luvun perään. Ja yleensä me pyritään piirtämään jo sillä tavalla, että desimaaleja ei tuu sinne. Eli piirtäessä koitetaan jo tasalukuihin pyrkiä, jotenka vaikka mä laittasin tänne desimaaleja, niin käytännössä ne jäisi sitten pois, jos mä laitan
päälle Zero Suppression Trailing. Tämä Zero Suppression Trailing tarkoittaa sitä, että tuota noin, niin perään tulevat nolladesimaalit hukataan pois. Ja saattaisi olla jopa ihan hyvä asia, että mä huomaisin, jos mulla vahingossa lipsahtaa kuvaan mittoja, jotka on desimaalipituuksisia, koska niiden mittojen kanssa tulee aina semmoisia pyöristyshämminkejä. Eli on tilanteita, että mittalukujen summa ei välttämättä täsmää kokonaismitan kanssa. Katsotaan tästä esimerkki. Mä laitan vaikka nyt tänne nollan, eli nyt tämä niin jättää desimaali pois siitä mittaluvusta. Ja ok. Suljetaan. Mä teen tähän mitoitettavaksi kohteeksi vaikka nyt laatikon, ja tämän laatikon mitta olisi vaikka 99. Tai no pistetään vaikka 99. Mä laitan at-merkin eteen, kun mulla ei ollutkaan toi dynamic inputti kytkin päällä. At 99,55. Eli nyt mulla on parittomat luvut sekä leveydessä että korkeudessa, ja sitten mä rupeen tähän tekeen vaikka keskelle jonkun, pistetään objektisnapista midpointti päälle. Joo, mä teen tähän keskelle jonkun jutun. Keskelle näin. Ja nyt sattui käymään, että tämä keskimmäinen viiva ei tullutkaan tasakoordinaattiin, vaan puolikkaaseen. Ja jos mä nyt laitan tänne mittajanat, niin toi on niin kuin 50. Oikeasti se on 45 ja 49,5, mutta tämä ohjelma pyöristi sen 50. Sitten laitetaan vielä toi continue mittajana siihen tonne noin, niin sekin on 50. Ja sitten kun mä otan tänne yksittäisen mittajanan tosta noin, niin se onkin 99. Tämmöiset on sitten erittäin inhottavia, tämmöisiä jos jää sinne pyörimään sinne kuvaan, niin nämä on tosi inhottavia, että miksi näiden summa on 100 ja tuossa lukee 99. No todellisuus on se, että tämä ei olekaan 50, vaan laitetaan taas se DI-näppäimistöltä, kun se siitä kätevästi tulee. Jos mä tuosta mittaan tuohon, niin oikea mitta olikin 49,3. Mistä toi piste 3 nyt sinne tuli? Ilmeisesti mä en ihan osunut tuosta tonne. 49,5, eli se todellinen mitta ei ole se, mikä nyt tuossa lukee, ja tämmöinenhän häiritsee sitten, että noin, jos nyt sitten tämmöisiä ongelmia halutaan helpottaa ja löytää, niin silloinhan me voitaisiin käydä säätämässä täältä, että Unitsissa, nyt muuten mä oon tämän yleissäädön Unitsissa nyt, äsken mä sääsin tätä lineaaria, niin mennään täältä säätään nytkin. Joo, tätä mä säädän. Laittaisikin tänne, että siellä näkyy desimaali, ja sitten vaan pistää ton trailing, että hukataan nollat sieltä perästä, jos semmosia on. Niin tällä mä saan, että se näyttää, että toi on 49,5 ja toi on 99. Nyt ei ole mitään ristiriitaa, kaikki on ihan oikein. Mutta tosiaan toi midpointti on silleen hankala, että jos nappaa jostain parittoman pituisesta viivasta midpointin, niin sehän rupeaa puolittamaan millejä, ja mitoituksen kanssa saa olla tämmöisissä kohtaa tosi tarkkana. Mä pyrin itse mitottaan sillä tavalla, että ei tulisi tämmöisiä puolikkaita mihinkään eikä mitään desimaaleja, että normaalissa tilanteessa pyrin sillä tavalla kyllä toimimaan. Sitten on asia erikseen, kun tehdään jotain teräsrakenteita, missä varmaan millin kymmenesosatkin kuuluukin tarkkaan mitottaa. Menee enemmän konepiirustuspuolelle sitten teräsrakentaminen usein. No joo, mutta tämä oli vähän sivujuoni nyt tässä sitten, eli vielä jos katsotaan, niin täältä löytyy sitten tosiaan nämä yksikkösäädöt tästä. Ja angular dimensionissa on kulmayksikö täältä. Ja sitten
Sitten on alternate unitsin, tämä on vaihtoehtoiset yksiköt. Ja en kyllä suosittele, että kahdella eri yksiköllä pistetään samaan mittajanaan. Minusta se on niin kuin yhdessä projektissa ei mielestäni ole mitään järkeä sotkea kahta eri mittayksikköä, mutta tämä ohjelma sallii sen laittamalla tuonne jotakin ruksia. Silloin meillä voi olla kahdessa eri mittayksikössä, kuten yhtä aikaa milleissä ja tuumissa mitat. Ja sekaannuksen välttämiseksi tosiaan ehkä ei. Sitten on vielä tämä toleranssi. Täällä on mahdollisuus tehdä tämmöisiä toleranssimerkintöjä, eli plus-miinusmerkkejä tuonne perään, jos on sen tyyppistä mitoitusta, että se toleranssikin kuuluu näkyä siellä. Perusrakennuspiirustuksessa se nyt ei sitten näykään, mutta esimerkiksi symmetrinen toleranssi, niin tulee plus-miinus sitten vaikka ykkönen tohon ja plus-miinus 1 mm näkyy siellä nyt perässä, niin jos tuommoisia tarvii, niin täältä sitten löytyy. No niin, siinä nyt oikeastaan tämä mittatyylihomma sitten tuli varmaan aika lailla käytyä läpi. Siihen palaa ihan hulluna aikaa, kun näitä mittatyylejä tekee ja kokeilee ja katsoo, että varmasti tulee just joka tilanteessa tulee semmoinen mitta, minkä haluaa. Siihen menee hirvittävän paljon aikaa. Nyt jos jossain törmää hyvään mittatyyliin, niin senhän voi käydä sitten kopsaamassa. Ja siihen taas toimi tältä Viewstä tämä Design Center-työkalu, eli tosta aukeava työkalu. Jos muistaa näppäin oikotien Ctrl 2, niin myöskin siitä tämä tulee. Tällä me voidaan käydä toisesta kuvasta napsimassa blokkeja. Nyt tämä näyttää Open Drawings, eli mitä kuvia mulla on auki, niin tässä näkyisi muutkin kuvat tässä listassa. Jos mulla olisi muita kuvia auki, mä voisin sieltä käydä napsimassa sitten vaikka jonkun mittatyylin. No, avataan tuohon joku toinen piirustus nyt sitten vaikka. Noin, mulla on tuossa tuonne Porras-niminen kuva ja jos mä haluaisin sieltä käydä ottamassa vaikka mittatyylin, niin mä menisin tänne ja sieltä löytyy tuonne rack-mittatyyli, mitä mulla ei tässä kuvassa vielä ollut. Eli tässä mun kuvassa oli mittatyylejä vain tämmöset. Ja siellä ei ole tuommoista rack-mittatyyliä, mikä sitten löytyy tuosta toisesta kuvasta. Eli mä näen sen, että täällä toisessa kuvassa nimeltä Porras, siellä kohdassa Dim Style, täällä on tämmöinen kuin rack, rack-dollari-0 ja rack-dollari-6. Tämä rack on se perus rack-mittatyyli, tämä rack-dollari-0 on joku poikkeus siitä perustyylistä ilmeisesti linear-mittoja varten. Sitten tuo rack-dollari-6, se on toinen poikkeus, en muista nyt ulkoa mitä varten, mutta nämä yleensä nämä liittyy toisiinsa, niin mun kannattaa maalata näin, että mä otan nämä kaikki. Ja nämä kaikki sitten raahataan ja pudotetaan tästä tänne. Ja suljetaan tämä Design Centeri, niin nyt mulla sitten on täällä se rack-mittatyyli käytettävissä. Ja tulee sen mukaisia mittajanoja, mitä sinne oli säädetty. Ja se rack-dollari-0 oli toi linear varmaan ja rack-dollari-6 oli varmaan tämä ordinate. Eli mulla on erilliset säädöt tehty linear ja ordinate tyyppisille mitoille siellä sitten. Joo, jos törmää hyvää mittatyyliä, niin kannattaa ottaa se talteen tuolla Design Centerillä. Ja nyt jos vielä katsotaan, kun mä mainitsin, että tuolla on blokkia käytetty tuolla rack-tyylissä mitan päässä, niin rack linear modify ja symbols and arrows. Täällä on tosiaan first mitan pää, eli se on laitettu täältä user arrow ja täältä poimittu mitan pää niminen blokki. Ja sehän kopioitu mukana se mitan pää blokki sitten, kun mä ton mittatyylin tuosta kopsasin. Eli nyt se mitan pääblokki sitten näkyy myöskin täällä insertissä, niin tossa. Tossa on se blokki, mikä tuolla mittajanan päässä sitten on. Ja blokkieditorilla voisin mennä
muuttelen sitä haluamanlaiseksi. No niin, tässä nyt oli näistä mittatyylistä varmaan ihan suht kattava läpikäyminen.